Kerroimme 3 viikkoa sitten islamilaista puoluetta perustavan Abdullah Tammen kameleonttimaisesta elämästä. Mä olen löytänyt etsimäni. Etsitkö sinä itseäsi, Jumalaa vai julkisuutta? Jumalaa, en julkisuutta. Etsitkö valtaa? En. Oletko aivan varma siitä? Olen aivan varma. Allahu Akbar. Abdullah muistaa Riston poliittisen menneisyyden hyvin, mutta ei ole muistavinaan juuri mitään Riston uskonnollisesta menneisyydestä. En mäkä evankelista ole ollut. Oletko jäsen adventtikirkossa? En ole evankelista ollut enkä mitään. Mutta olitko jäsen siinä kirkossa? En ole ollut jäsen. Oletko aivan varma? Olen aivan varma. Hetkinen, olen jäsen voinut olla, joo kyllä. Olit Turussa myöskin Sion seurakunnassa. Olit siellä johtava paimen, eikö niin? No ei mikään nyt johtava paimen ollut. Sinut vihittiin siihen tehtävään? Ei ole koskaan vihitty. Lopulta Abdullah antaa selityksen sille, miksi hän nuorempana siirtyi alinomaa seurakunnasta toiseen. Mä olin vasemmistolaisessa toiminnassa mukana ja mulla yksi asia kiinnosti kaikki ne voimat, mitkä oli enemmän tai vähemmän Stefanus-lähetyksen kanssa tekemisissä. Sinä soluttauduit näihin uskonnollisiin ja oikeistolaisiin järjestöihin vakoillaksesi Neuvostoliiton hyväksi, näinkö? Kyllä. Tätä tapahtui aika pitkään. Hyvin pitkään. Mennään myös. Koska tähän tarinaan jäi paljon aukkoja, päätimme tutkia niitä tarkemmin. Tammi kertoi aiemmin lähetyksessämme hankkineensa tietoja erilaisista uskonnollisista yhteisöistä Neuvostoliiton tiedustelupalvelulle KGB:lle. Uskomaton tarina jatkuu tänään. Abdullah Tammin elämä saa entistä enemmän sävyjä. Hän kertoo olleensa KGB:n tiedonkerääjä myös poliittisilla kentillä. Okei, nyt mulla olisi kartta. Voidaan katsoa vähän. No niin. Siis, missä sä olit silloin aikanaan koulutuksessa? Se lähti täältä Tallinnasta menemään tänne itäänpäin Narvan tietä. Se oli se näillä paikkeilla, tällä sektorilla se oli sitten tämä varuskunta ollut tässä. Joo. No lähdetäänkö etsiin paikkaa? Lähdetään. Okei. Siellä sydän elää, tekee työtä ja rakastaa, parempaa maailmaa. Tallinnan muuta edessä, osoitteeni on neuvostomaa. Ei välttämättä tarkkoja, voi adressa Vietski Sajus. Se on siinä, katso sitä paikkaa. Siinä on tuo sporthalli. Voi adressa Vietski Sajus. Täällä sitä tuli oltua. Abdullah Tammi saapui tähän paikkaan ensi kertaa vuonna 1970. Kauan sitten lakkautettu varuskunta sijaitsee parikymmentä kilometriä Tallinnan itäpuolella. Nykyisin alue on kodinturvajoukkojen käytössä. Siksi arvelimme, ettei Abdullah Tammen olisi syytä pyöriä näillä nurkilla muslimiasussa. Tammi matkasi tänne aikanaan KGB:n koulutukseen väärennetyn passin turvin. Ennalta määrätty reitti oli mutkikas. Mä menin Ruotsin kautta Itä-Saksaan, eli Berliiniin, ja sieltä mä menin Moskovaan, lensin, ja sitten myöhemmin palasin sitten Pietarialla. Sieltä mä tulin junan kanssa sitten Tallinnaan. Mulla ei ollut ihan tietoa, että olis mä virolaisinkaan. Pääasiassa Tammi sai oppia tiedustelun toimintatavoista. Kontaktien luomisesta opiskeltiin ihan tämmöisiä psykologisia juttuja, aineita ja tiedustelun strategia, erilaisia menettelytapoja, kohtamisia ja miten pitää toimia, miten pitää tehdä raportteja, yhdystoimintaa, miten tavata ihmisiä, mitkä tekijät ottaa huomioon. Varuskunnan urheiluhallissa ja pelikentillä oppilaat rehkivät fyysisissä harjoituksissa. Myös aseisiin tehtiin tuttavuutta. Sitten me harjoiteltiin ihan tämmöisiä taistelutilanteita ynnä muita tämmöisiä. Sitten koneturin aseen kanssa harjoiteltiin tarkkuutta. Mitäs nuo aseet olivat tarkalleen ottaen? No Kyllä, rynkkäri oli ihan perusase, mikä oli meidän ihan koulutuskäytössä. Mitä muita aseita? Sitten oli tietenkin oli pistolityyppiset aseet oli käytössä meillä ja sitten tietenkin singot ynnä muu kaikki tämmöisiä me katsottiin ihan jalkaväen käytössä olevat aseistukset. Käytiin koko kaala läpi täällä. Eli se oli tuolla päädyssä? Joo, täällä. Päädyssä oli. Tuolla oli huone, missä mä olin. Tapasitko täällä koulutuksessa ollessasi muita suomalaisia? Yhden suomalaisen olen tavannut täällä. Kuka hän oli?
Se on minun lupamukseni mukaan tänä päivänä vielä salaisuus. Olet hänelle itselleen luvannut. Olen. Milloin olet tällaisen lupauksen antanut? Minä olen antanut tällaisen lupauksen 2 viikkoa sitten. Tammi sanoo käyneensä myöhemmin KGB:n kurssilla Leningradin lähistöllä. Opissa oli samanaikaisesti 4 suomalaista. Tallinnan Viru-hotelli tuli Risto Tammelle tutuksi jo 70-luvun alussa. Tämä hotelli oli Riston ja hänen virolaisten tovereittensa kohtaamispaikka. Sitä se oli myös tällä reissulla. Ja missä me voisimme tavata? Ja missä sinä asut? Hotelli Virussa. Virussa. Ja minä tulen sitten Viruun. Risto Tammi tutustui pastori Tiit Niiloon 35 vuotta sitten. Niilo otti yhteyttä Tammeen pian saavuttuaan harvinaislaatuiselle Suomen matkalleen. Mind saadeti kodunt ära ja Tallinna Balti jaamas olid saatmas koguduse juhid ja meie Võsu ja Tärk ja siin on palju teisi veel. Ma olin Sandalas õppisin 3 kuud, 73 sügisel ja siis oli Kadinalas Hellandoi raamatuopist olla 1 kuu, see oli 74 jaanuar ja natuke veebruaris ja siis 3 kuud olin Helsingis. Tuohon aikaan Risto Tammi keräsi KGB:lle tietoja suomalaisista, jotka salakuljettivat raamattuja Neuvostoliittoon. KGB vaati myös Tiit Niilolta raportteja asiasta. Usuasjade volinik ütles mulle lahkudes, et kõike mitä te näete, kuulete, seda pange paberile ja kirjeldage seda olukorda, kuhu ja mitä te näette ja teette. Tammi välitti keräämiään tietoja Niilolle. Niilo väittää kuitenkin, ettei hän kertonut tietoja viranomaisille. Ma ei taibanudki asja, aga kui tagasi tulin peale õpinguid, siis oli niimoodi, et usuasjade volinik põrutas rusikaga laua peale, ütles, et no aga kus on need tulemused, mida me soovisime, et te täpselt ütleksite, kus te olete piibleid saanud ja nii edasi, nii edasi. Ja siis tuligi see olukord, et mina siis ütlesin, et kui ma olen vilets mees olnud ja siis midagi teha pole, et ma teine aasta on ju veel ees. Aga pärast tuli välja, et teiseks aastaks nagu karistuseks ei lastutigi, sest ma olin tyhmä poika. Ei sopinut ilmselt nendelle üldse. Tämä tässä on oikealla puolella. Tämä on Tallinnassa oleva KGB:n toimitalo, keskuspaikka. Pakarikatu 1. Kyllä, Pakarikatu 1. Kävitkö täällä koskaan? Kyllä, yhden ainoan kerran kävin täällä. Milloin se tapahtui? Se oli silloin minun ensimmäisen koulutusvaiheen yhteydessä. Siitä on aikaisemmin tuonne 70-luvulle. No, mikä se reissun tarkoitus oli? Täällä se tarkoitus oli sellainen esittäytyminen, mitä mä teen täällä Suomessa, minkälaista mun toimintani ja sinne esiteltiin, mitä mä olen tehnyt työtä ja se mä sain ehkä pienen tunnustuksenkin siinä samassa. Tammi sanoo, että KGB:n työ oli erittäin systemaattista. Tapasitko säännöllisesti näitä yhdyshenkilöitä? Se oli kutakuin säännöllistä. Kuinka usein? Vähintään mulla oli kerran kuukaudessa mä tapasin määrätty henkilö. Joskus meni pidempikin aikaa. Tapaamiseen järjestettiin muun muassa rekkamiehet. Heidän joukossa oli näitä henkilöitä, mitkä olivat KGB:n palvelussa. Missä heitä tapasi? Levähdyspaikoilla. Neuvostovallan muistot ovat Virossa raskaat, siksi entiset KGB-upseerit ja heidän urkkiansa vaikenevatkin mieluiten menneisyydestään. Kaikesta huolimatta nykyvirossa on yhä entisiä KGB-upseereita erittäin korkeissa asemissa.